Joo, tässä taas. No, kun on globaali pandemia ja yhteiskunnallisia rauhoittomuuksia omassa maassa yleensä, niin ei niin hirmuisesti kiinnosta, mitä muissa maissa tapahtuu. Ainakin yleensä. Iranissa ydinlaitos vähän kärähti, siellä syttyi tulipalo. Tähän olisi normaalissa tilanteessa, jos maailma olisi vähän niin kuin, no, normaalissa, ilman pandemiaa ja sisäisiä levottomuuksia länsimaissa, niin tähän olisi varmaan aikamoinen uutinen, niin kuin se Saudi-Arabian öljylaitosten pommittaminen. Nyt se on pikkuuutinen tässä muiden joukossa, että ketään ei liikuta niin hirmuisesti tässä vaiheessa. Ja tässähän olin aiemmin puhunutkin, että ehkä nyt on hyvä hetki kaikki odottaa, että ne pystyy tekemään jotain muuta kuin maailmanpoliisin, USA ja Euroopan huomio on niin kuin, no, omissa ongelmissa, pandemiassa, velassa, työttömyydessä, rahoittomuudessa ja muissa. Mutta tässä on vähän sellainenkin, että niin, tässä voidaan tehdä jotkut muutkin tehdä jotain. Iranhan on yrittänyt hyödyntää rauhoittomuutta niin kuin näissä monissa sotanäyttämöissä, joissa se käy sijaissotaa USA, Länsimaata, Turkkia, Saudi-Arabia ynnä muita, Israelia ynnä muita vastaavia vastaan. Mutta se on myös huomannut, että nyt se on ollut viime aikoina vähän vastaanottavana osapuolena aika monessa asiassa. Ja tämä kyberisku tuntuu kohtalaisesti. Minähän tein jutun siitä, miten nykyään sodankäynti on myös taloudellista ja kyberiskuja. Se sä että mikä se nyt olikaan se mato, jonka israelilaiset teki Iranin ydinvoimalaitoksiin. Sertifiikit vähän meni huonoksi. Ja tässä on kai jonkinlainen uusi kyberhyökkäys tässä vaiheessa, ehkä saamme lisätietoja myöhemmin. Eli sellainen ydinvoimalaitoksessa syttyi tulipalo sinänsä. Viranomaiset sanoo, että no, USA ja Israel on iskun takana, mutta ota se nyt siitä selvää, että oliko ne vain. Saattohan ne ollakin sinänsä. Mutta ei niinku ketään liikuta merkittävästi. Tai ehkä no, jos liikuttaa, niin se on yleensä positiiviseen suuntaan, ainakin Israelissa, varmaan Saudi-Arabiassa ja USAssa ja noin muuallakin. Ja Euroopassakin varmaan osa on ihan tyytyväisiä, että no, hyvä, että tuolle Iranille tuli vähän takapakkia tässä asiassa, vaikka onhan se kyllä, kun ajattelee, että ydinvoimalaitokseen tehtävä kyberisku, niin no, ei se nyt kovin mukavalta kuulosta tässä vaiheessa. Että mutta sabotaasi on toiminut kai tässä vaiheessa. Ehkä jonkinlaista takapakkia tehtiin, että tämä on aikamoinen, no, isku tässä vaiheessa. Iranhan on koko ajan yrittänyt saada iskuja aikaan Israelia, USA ja muita vastaan. Mutta niin kuin sanoin, nyt se on ollut vastaanottavalla osapuoli aika monessa tällissä. Ja tämä ydinvoimalaitokseen tehtävä isku on vain yksi pitkässä sarjassa. Ja luultavasti lisää tulee koko ajan ja varmasti koko ajan painotetaan enemmän tässä vaiheessa tätä kybersodankäyntiä entistä enemmän, samoin taloudellista puolta. Tässä törmäsin muutamaan otsikkoon kanssa, miten, että Iranin ydinvoimalaitos ei ole ainoa, mikä on kärähtänyt. Tässä oli yksi arvio, oli, että mitä mä katson vähän, kun katsoo lehtiä ja mitä muuallakin sanotaan, niin Iranin talous on sellaisessa tilanteessa, että julkisen talouden alijäämä olisi 2/3 hallituksen vuosibudjetista. Että tässä on niinku pikkuinen matemaattinen ongelma. Ja sinä kuvittelet, että Suomen valtion velanotto tai Euroopan, Italian tai muiden velanotto olisi paha. Mutta tässä vaiheessa kauan se Iran pystyy tätä pitämään yllä ennen kuin se talous yksinkertaisesti katoaa alta. Se on jo niinku kadonnut tässä vaiheessa. Tässä on niinku se keli kojohti, että alas mennään. Katsotaan, minkälainen kraateri syntyy siinä vaiheessa. Sehän on jo nyt vaikeuttanut sitä sijaissotien käymistä Syyriassa, Jemenissä, Irakissa ja muualla alueella. Samoin siitä, että miten se pitää sisäisen väestönsä kurissa. No, pandemia ainakin rauhoitti, mutta kuinka kauan, se onkin asia erikseen. Eli tämä on näitä pikkuuutisia, mitä maailmalla nyt tapahtuu, josta kukaan ei niin välitä hirmuisesti. Jos Iranin ydinvoimalaitokset kärsii tästä sabotaasista, itse asiassa mä oon vähän taipuvainen uskomaan, että Iran yrittää jotain ydinvoimalaitoksilla tehdä. Jotain vähän epämiellyttävää, siis aseisiin pääsyä käsiksi. Ja siitähän tulisi hemmetinmoinen sotku. Tosin uskaltaisiko Iran käyttää sitä, koska siinä vaiheessa voisi tulla vähän takas vähän epämiellyttävämpiä asioita. Tai sitä ennen kuin se saa sen pommin toimimaan, puhumattakaan kuljetuskalustosta, niin voi tulla vähän epämiellyttämiä. Ja tässä voi olla sellainen tilanne, että nyt on katsonut
sekä Israel, USA, Saudi-Arabia ja muut, että nyt se on aika rusentaa pois. Trump on yksinkertaisesti, niin kuin sanoin, 2/3 valtion budjetista on alijäämistä. Sen talous ei pysty kestämään tätä pitkään. Se juttu, että pysyykö se hallinto siellä vallassa, no se onkin sitten eri juttu. Ja voi pysyä yllättävän sitkeästi, vaikka yksinkertaisesti kaikki taloudellinen, no, taloudellinen, mitä sanotaan, elämä olisi täysin tuhoutumassa. No ei se täysin ikinä pysty, mutta merkittävästi ottamassa osuman. Ja tässä on ehkä se, että onko se tämä vuosi aikaa, mitä Iranin hallinnolla on, tehdä näitä, että se jollain tavalla saisi itsensä niin kuin, no, ulkopoliittisia työkaluja, ennen kuin sen on pakko yrittää sisäisesti keskittyä, että se pysyy vallassa. Ehkä se on tässä nyt tämän vuoden tapahtuma. Mutta ydinvoimalan kärryäminen tai ydinlaitoksen kärryäminen Iranissa, pikku uutinen, mutta taustalla voi olla isompiakin taisteluita. Toivotaan, että Iranin hallinto lopulta romahtaisi ja kansa saisi niin kuin, no, valita oman hallintonsa siinä maassa. Tässä kaikki. Jatkoja.